Morjens. Operaatti 4 Maakalassa. Nyt ollaan hienossa kerrostalo kaksiossa, 2 vuotta vanhassa taloyhtiössä, aivan kanavan rannassa. Aloitetaan pesutiloista. Kylpyhuone, erittäin tilava. Ja niin kuin tän ikäisissä, niin täällä on tää lämmötalteenotto, tulopoisto-ilmanvaihtolaite ja riittävästi tilaa pesukoneelle ja tyylikäs sauna. Pilari kiuas ja 3 pyllyn sauna siinä päätteitä päällä. Taitaa olla lämpö käsiteltyä sen verran siistimmin mattovina. Ootamme, että kompastu. Suihkussa tyylikäs lasiseinä, lämpökäsiteltyä puuta katoissa. Laatat mun mielestä tosi kivan sävyset. Ja kesäasukkaalle unelma, kattokonvektori, se viilentää. Kesälläkään ei ole kumma. Olohuone ja keittiö on avointa yhtä tilaa. Keittiö on pikkusen tonne kulman taakse. Siinä on mukavasti laskutilaa, jos tykkäät leipoa tai et haluat erillistä pöytää pitää, niin siinä voi sitten vaikka pikkusaarekkeessa syödä. Kaapistot on puustellin ja laadukkaat keittiökoneet on induktiotasoa ja erilliskiertoilmauunia ja niin edespäin. Makkari on täällä. Koko seinällinen liukuovikaapisto. Tästä voit katsella, kun hopeilinja rantautuu laituriin, hypätä vaikka kyytiin ja lähtee Tampereelle. Ja näkymäthän tästä on upeat. Kunta on just saneerannut tuohon puistoalueen, siinä on kirsikkapuuta, kaiken näköistä. Sitä on sitten kiva katsella, ainakin kivempi kuin ennen, siinä oli vähän semmoista ryteikköpuustoa. Lasitettu parveke on tosi ilmava ja aika lailla tämmöinen panoraamanäkymä on sekä kanavaa että tuohon sitten selälle päin. Täällä on sitten mukava istuskella kesällä ja myös pikkuväkikin voi nauttia tässä kesäpäivästä tai syyspäivästä. Nythän on aika viileä, mutta täällä on mukava lämmin. Näkyy pitkän matkaa kanavaa, siellä on virtakampus. Vierasvenes tai noin venepaikat. Sitten tuossa on laituri, mistä voi pulahtaa uimaan ja keskustaan on semmoinen vähän reilu kilometri puolisen toista. Talo on 2 vuotta vanha, aika lailla tasan. Mitään isompaa remonttia ei ole tulossa. Jos haluat huoletonta asumista upeissa näkymissä, tervetuloa Hoperaitille. Ei Hoperaitille, kun Hoperaitille.